Box. Tehnyt haastattelua viimeksi 2010. Ja morjesta päivää YouTube. Tämän hetkinen sijainti on Mykolaiv, mikä on 3. pommitetuin kaupunki Ukrainassa. Ja tosissaan tänään on 24. päivä elokuuta. Nyt vähän ollaan keskipäivän ylitetty. Ja tänään on tosissaan Ukrainan toi itsenäisyyspäivä. Ja universaalisessa mielessä on hyvin perillä oleva tieto sen suhteen, että se on todella pommitettu päivä. Että Ukrainassa mikä tahansa päivä niin on todella pommitettu, että niin kuin Harkovassa, Mykolaivissa. Todella ankaraa pommitusta joka tapauksessa. Mut joo, sen pidemmittä puheet. Mulla on tänään vieraana Matti Saren. Tervetuloa ensimmäinen vieras mun YouTube-kanavassa. Mikä fiilis? Ensiksi mä haluan vaan sanoa Johanneksesta, että kaikki kunnioitusta sille ja ihan ihana ihminen ja rohkea ihminen. Ja fiilis on väsynyt, varmaan näkyy. Päivä on tehtäviä, yö on pommituksia ja ei se oikein nukutu tarpeeksi, mutta Näillä mennään. Joka tapauksessa kiitos noista kohteliaista sanoista, mitkä tulee mulle. Merkitsee paljon, kertaa tässä tulee sen nimiseltä henkilöltä kuin Matti Saren, joka on entinen mafian jäsen, entinen arvokulutusryöstäjä, entinen pankkiryöstäjä, kaikin puolin entinen ammattirikollinen. Ja hän tosissaan oli 9 vuotta eristyksessä. Missä sä istutkaan silloin? Ja mistä syystä? Arvokulutusryöstöstä ja 9 vuotta bunkerissa. 24 tuntia sellissä, 1 tunti kävelyä ja oliko se Riihimäellä vai? Mä olin Riihimäellä ja Turussa, kun on ainoat, missä on on bunkkeri. Siis sulla on kaksi turvallisuusosastoa Suomessa ja on ne 2 paikkaa ja siellä mä vietin ne 9 vuotta. Niin siis tosissaan niin sä istuit 9 vuotta eristyksessä, niin sä tulit semmoiseen lopputulokseen. Mikä oli sun päätös? No mä sain lapsia ja elämä ei aina mene niin kuin suunnittelee ja mulla tuli ero ja mun ex on maailman paras eksä ja mun lapset on maailman parempia lapsia. Ja mä haluaisin vaan niinku muuttaa mun elämää ja tehdä jotain parempaa, jotain hyvää, millä on merkitystä. No, sä voi sanoa, että sä oot ainakin oikeassa paikassa sitä varten. Ja sä oot nykyinen bisnesmies, kirjailija, joten kävi ilmi, sä oot perheen isä. Ja missä vaiheessa tulit siihen lopputulokseen, että sä olet Ukrainaan? Ihan Johannes mun vuoksi, koska mun elämä oli Suomessa aika ei ollut niin merkitystä. Mulla ei ollut töitä, mulla on rakkaat lapset ja niin edelleen, niin kuin mä teen kaikki niitä takia. Mut sit mä näin artikkelin Johanneksesta ja se oli täällä ja mä ajattelin, että ei, mä haluan myös tehdä jotain . Joo, mä olin sinä hetken tosissaan vastaanottokeskuksessa ja avustamassa nämä ukrainalaisten pakolaisten parissa. Ja niin outoa se kyllä on, niin mä ajattelin mun päässä ihan just noina päivinä, että mitäköhän mieltä Matti on tästä sodasta ja kaikkea. Ja sitten tuli tekstiviesti, tai hän lähetti mulle viestiä. Hän sanoi vaan, että mitä sä sanoitkaan, että hoida mut Ukrainaan. Hoida mut Ukrainaan, just näillä sanoisin.
Ja joo, palaten vähän taaksepäin, niin no, sulla tosiaan todella poikkeuksellinen CV, että siinä nyt ei oikein voi muuta sanoa, että sä oot niinku ruumiillistuma siitä lauseesta been there, done that, tehnyt vähän kaikkea. Ja tosissaan niin, se on myös todella poikkeuksellista, mä voin sanoa, että kun ihminen tulee Ukrainaan, haluaa avustaa Ukrainassa, että niinku kaikki tää 3 kuukautta, mitä mä niinku on nyt ollut Ukrainassa ja suorittanut humanitaarista apua, niin en mä ole koskaan tavannut ketään, joka haluaa suoraan Harkovaa, suoraan Mykolaiviin eli tänne. Ja Harkova on toisiksi pommitetuin kaupunki, Mykolaiv on 3. pommitetuin kaupunki. Niin kauan kun mä oon täällä ollut, ihmisiä kuolee lähes päivittäin. Yhtäkään rauhallista yöt ei tunnu olevan, välillä on. Mutta sä päätit mennä suoraan Harkovaan, suorittaa humanitaarista apua, niin minkä takia juuri Harkova? No, ihmiset varmaan tulee kritiikkaa ja luulee, että mä olen jotain adrenaliinia tai jännitystä mun elämään. Ja jotkut tekee niin. Mulla on ollut kaikki jännitykset elämässä. Ei se ole siitä kiinni, että missä me ollaan nyt, niin ei moni ihminen tule tänne ja tuo apua ja auta, koska täällä on vaarallista. Mutta me tehdään tämä yhdessä ja sen takia, että me voidaan tehdä. Pakko joku tehdä sen. Se ihan merkityksellisiä asioita kyllä on tapahtunut. Olet päässyt auttaa todella merkityksellisissä asioissa, kuten kun me saavuttiin Ukrainaan, niin tässä oli tosiaan tämmöinen vapaaehtoinen Harkovasta, joka toi todella pitkän matkan päästä niin aputarvikkeita ja Matti pääsi mun kanssa niin yhteistyössä avustamaan häntä ja Matti on avustanut täällä. Ja se on ollut tosi hieno nähdä. Ja sä myös toit, sä pääsit tapaa Harkovan armeijan ton nimeltä Kraken. Mitä mieltä sä oot näistä meidän Kraken pojista? Se on niinku sä tapasit oman veljen ja me ollaan myös nukuttu Ukrainan poliisin perheen luona, armeijan luona ja se kiitos mitä ne antaa meille ja miten ne auttaa ja mikä se... Nekin ihmettelee miksi me ollaan täällä, mutta se lämmittää sydäntä. Ja joo. Oli aika merkityksellinen hetki, sä tapasit Mykolaivin poliisin ja annettiin tosissaan ensiaputarvikkeet Mykolaivin poliisillekin. Herättikö minkälaisia déjà vu-fiiliksiä tai mitä tuntemuksia herätti yhteistyö Mykolaivin poliisin kanssa? Ei muuta kuin hyvä. Se oli kiitollinen ja vaikka mä oon tehnyt mitä mä oon tehnyt, se ei ole henkilökohtaista. Ja mulla on aina ollut kunnioitus poliisia, armeijaa ja niitä kohtaan, koska ne tekee heidän työt ja mä oon tehnyt väärin päätöksiä ja tuntuu tosi hyvältä auttaa. Mutta silloin kun sä kuulit ensimmäistä kertaa siitä, että Venäjä on tosissaan hyökännyt Ukrainaan, ja mikä oli sun ensireaktio asian suhteen? Siis mä oon aina ihonnut ihmisiä, ketkä tai siis kiusaui. Sorry mun suomesta. Koulukiusaajia, you know. Yes, the bullies. Ja niinku... No, Putin ehdottomasti voi luokitella sellaiseksi, että... Usein autan heikompia ja sen takia mä tulin tänne, koska mulla on niin paljon, että mitä Putin hyökkää Ukrainaan. Ja mä niinku, what the eikö se riitä? Se riittää, kuule Matti, mutta siis joo. Ja sanottakoon, että juuri että tämä on ollut todella poikkeuksellinen sotaisen raakuuteen nähden, että Butchan telotukset ja
kaikki raiskaukset, jotka kohdistuu lapsiin ja naisiin, mitä niin Venäjän sotilaat on saanut aikaiseksi täällä. Et se on järkyttänyt ihmisiä todella paljon ja mä oon tavannut uhreja. Mä tiedän. Se menee ei ole helppo käsitellä. Tunteisiin tosi paljon. Mutta tosissaan, niin, kuinka kauan sä oot ajatellut, että sä tulet tukemaan Ukrainaa? Kuinka kauan sä ajattelit viipyä Ukrainassa? No, pitää käydä kotona ja avata omia lapsia ja kertoa paljon mä rakastan niitä. Mutta niin kauan kuin se vaatii. Kyllä. Mulla ei ole mikään kiire Suomeen. Okay. No, meillä on nyt pari projektia tästä, mistä me ei pysty puhua. Ja se pitää paikkaansa. Siis, mä haluan vaan nähdä mun lapset ja kertoa, että mä rakastan niitä ja näille mennään. Ja siis tosissaan Matti on hyvin oikeassa siinä, että on asioita, mistä me ei vielä voida kertoa, mutta voin niin paljastaa sen verran, että Matti ja minä tullaan olemaan todella lähellä rintamaa. Ja puhutaan niin Venäjän joukoista, jotka tulee olemaan about 200-500 metrin lähettyvillä. Et sillä on hyvä syy, miksi mä haluan tämän haastattelun ulos heti. Tänä itsenäisyyspäivänä mä toivon ainakin, että kun sä katsot tätä videoa, niin on edelleenkin 24. päivä elokuuta. Sillä ei mene kauan, niin me tullaan olla todella lähellä rintamaa. Ja silläkin on hyvä syy, miksi me mennään sinne. Mutta siitä ei vaan voi vielä puhua. Mutta mä voin sanoa yhden asian tässä. Joo, no se on vaan. Johanneksella on synttärit huomenna. Se pitää niin poikata. Paljon onnea, jos me nyt elätään niin kauan. No, mä uskon meidän suojelukseen ja mä uskon, että kaikki valtios pitää huolta. Joo, kiitos Matti tästä aivan järjettömästi. Kiitos Johannes ja kaikki respekti sulle. Ja minkälaisen viestin sä haluat antaa Suomelle? Et ihmiset ei vaan katso telkkariin tämä on todellista ja joka ihminen, ketä pystyisi tehdä jotain, tekee. Anna euro, ihan sama. Mut niinku, täällä tarvitaan kaikki tuki, kaikki rahat, ruoka ja niin edelleen. Ja ei mitään. Suomi on hyvä maa ja Juurikin näin. Ja mä päätän tämän videon tähän, tämän mun ensimmäisen haastattelun. Ja itse asiassa on tulossa vielä seuraavakin haastattelu. Mut joo, sen pidemmittä puheitta. Tee mulle palvelus, anna tälle videolle tykkäys ja tilaa tää kanava. Kerro mummolles, kerro frendeilles. Ja ennen kaikkea tukekaa Ukrainaa ja Slava Ukraini! Ja hyvää itsenäisyyspäivää Ukraina! Sekin vielä. Yes.